Kutsu minua Ismailiksi, tai siis ruhoseksi. Eräänä iltana, ei ole tärkeää kuinka kauan sitten, ryskä päätti, että aamun koitteessa lähtisimme merille. No niin, meikä näkee toivottavasti unta jostain lautasta, jolla me valloitetaan maailma. Mä toivottavasti näen unta Ryskä kakkosesta. Mä ainakin kuulen sen äänen tänne uneen. Joo, käydäänhän moikkaamassa sitä. Se moikataan, jos me lähdetään nyt lautalla. Mä kuulin huhua, että sä haluat viedä meidät jonnekin venen retkelle. Kyllä, nyt lähdetään kohti Elderiä. Kautta vielä ruhonkin hauta. Joo, meikä hyppäs kuolemaan, voi perkele. Ei jumaliste. No niin, hyvä. Kuka mut yllytti tohon hyppimiseen? Ei kukaan. Peetu. Peetu. Peetu sai pitsan yllyttämisestä syyt niskoilleen. Rangaistukseksi metallimies pantiin oman alansa hommiin sulaton ääreen. Nyt otetaan kaikki kallisarvoisin mukaan ja mennään lautalle. No miten me saadaan Ryskä kakkonen mahtumaan lautalle? Siis kuinka iso lautta sulla nyt on? Hei, miten tän saa puuhun tästä? Ne pitää hakkaa, sori. Siis Peetu muuttuu päivä päivältä enemmän ryskäksi. Yeah, niin. Oikeesti konfirmi. Tää ei oo enää niinku hauskaa, se on vaan niinku oikeesti huolestuttavaa tässä vaiheessa. Oikeesti pelastakaa Peetu. Ottako valmiita tyypit? Totta kai. Laiva lasketaan vesille. Ujuma. Missin Rick. Vittu, tähän tarvii workbenchi. Älä naura. Kuka naura? Sori. Ottakaa nytte. Hei. Tän takia me tultiin tänne. Siis teittekö te tehdä tämmösen? No vittu, se tarvii tehdä. Älä sä naura. Ja niin, lopultakin. Kahtokaa. Mitä? Aha. Ui juma. No nyt. Vau. Wow. Sit nimittäin lähettiin. Vai lähettiinkö? Kuka on purseri? Mä soin tossa viikonloppuna yhden burserin. Meikö enemmän semmonen älykäs perämies tai kapteeni? Tarvitsi tähän jotain polttoainetta? Niin, miten tää liikkuu? Hold fast. No niin. Mä painoin jostakin. Pystyykö ton purjeen laskee jotenkin? Niin, missä meillä on purje? Sorry. Mitä? Sori, se pitää kai niinku... Ei vittu, meikä paskoa tän koko. Sä löyt mua. Reivatkaa purjeet. Reivatkaa purjeet. Voitteko te tulla kaikki tähän näin hold fast? Joo, työntäkää tästä näin. Me ollaan nyt sisäkkäin Peetun ja Ryskän. Hei, tää liikkuu, etteikö te tajua? Niin. Jus Rudder. Mitä? Onko se peräisin vai? Shredder, sehän on toi silppurit. Tää kääntää tää laiva. Okei. Okay. Ja tässä näkyy tuulen suunta, eli nyt tuulee suoraan edestäpäin. Joo, no käännä sivuttaa. Mut teidän pitää kääntää purjetta, siis teidän pitäis niin kuitenkin laskea se purje. Miksi toi purje on ylhäällä, koska jos se tulisi alas, niin mä veikkaan, että se tuuli ehkä tarttuisi siihen vähän paremmin. Mutta kun mua pelottaa, että meillä ei ole koko purjetta tässä. Niin, en mäkään näe tässä purjetta. Pitääkö me tehdä tähän purje erikseen? Mut kun se luki siinä crafting jutussa, näkyy, että tässä on purje. Tässä tossa on muista. Hei, nyt lähti. Nyt tää lähtee. Joo, joo, mä käännän. No Peetu ohjaa nyt. Siis tuu tähän Rudderiin. Älykkään pelaaja. Okei, mä tuun, no niin. Oikealle tulee semmonen... Ai vittu, ui vittu. Oi. Kahtokaa nyt, nää köydöt meni jotenkin ihan ristiin. Nyt sä ei vittu joo, kun mä en edes käännä mitään. Näettekö toi kääntyy toi maski? Nään. Tässä tulee nälkä ja kylmä, kun tätä kahtelee. Niin, ollaanko aika kaukana sataamasta jätkät? Ollaan me niin kaukana, että me varmaan tonne on. Ei me voida enää. Niin. Veden varaan joutuneet rotat joutuivat turvautumaan myyttiseen ja pahan suopaan olentoon. Googleen. Siis mä katsoin interneteistä, että pitäis tarttua kiinni ja sitten painaa tupla V-tä. Hei, niin. Peetu, mä tartuin just ennen kuin Ruho sanoo ihan oikeesti kuulostaa kusetuksen. Mä painoin tupla V-tä, niin tää lähti eteenpäin. No mitä vittua. Kahtokaa nyt. Osoittakaa missä päin on se bossi. Kokeilkaa merkata vähän. Tuolla. Kartta. Me ollaan ihan väärään suuntaan menossa. Hei, kattokaa! Purje aukes! No niin! Niin nyt lähti. Nyt alkoi tää seikkailu, mutta jotenkin kun tässä ei näe mitään, niin tää ei ollut niin hauskaa tää purjehtiminen. Tulee vähän just joku Viking Linen tai Siljan niinku risteilymiele. On ryskä nyt merelle lähtenyt. Tehnyt pikku kaarna purrellaan. Oho, lordi tuli fiittaan. Lordi. Oispa soihtu. Mulla on, mutta mä en pysty ottaa varmaan. Vääryskä. Pystyn ottamaan. Torch broken. Se oli meidän viimeinen tortsi ja siinä kesti sekunti. Napataan vähän haita. Mä heitän tonne tuota raakaa lihaa tonne veteen. While moving slowly with the rudder, press W one or two times to lower the sail. Okei, vielä lisää. Joo. Niin, oi hei, vittu. Miten me ollaan näin syvällä nyt? Ei me olla syvällä, kun me ollaan karilla. Niin. Ollaanko me karilla? Kova paikka.
tossa oli jotain Osman käämiä, niin ne vittu tuhos meidän. Osman käämiä. No sit me ollaan lähellä rantaa. Me ollaan tehty yksi ympyrä tässä. Eikä olla. Totta. Katsotaan karttaa. Ei jumalauta. Hei. Kaikkein synkintäkin yötä seuraa aina uusi päivä. Päivätkin vaihtuu. Ei vitsi, miten nättiä. Pistetään varpaat veteen. Ei mene veteen. Kiitos, hyvä peli. Katsotaan, menisikö tälle. Voi jumala! Ei vittu. Mä joudun melkein alle. Hei, Ruho, kokeillahan puottaa meikät veteen nyt. Niin. Hei, toinen lähti. B tulee. Beittasit. Voi jumalauta. Älkää pellelkö. Hei, osaat sä luovia? Mitä sä sillä tarkoitat? Vähän siksakkia sillä tavalla, että se purje saa tuulta. No. Tuotte kyllä älykkäitä. Pitäisikö mun alkaa ohjaa? Me ollaan paikallaan. Niin menkää siihen perään vaikka potkimaan jalolla. Meneekö eteenpäin? Ei mene, tää on ihan perseestä. Noniin. Ryskä, päästään irti siitä. Hei, nyt tää tarttuu niin vitusti. Mitä nyt tapahtuu? Ah, tuulen suunta muuttu. Nyt lähetti. Nyt lähtee. Nyt. Kyllä. Rottalautta seilasi purjehulmuten ikuisuudelta tuntuvan ajan, kunnes kapteeni lausui odotetut sanat. Niin mihin tässä tarvii venettä? Niin kuin? Ei, vaan nämä sanat. Onko tossa solaa? Näettekö suoraan eteenpäin? Mutta Lahden poukama osoittautui vaaralliseksi pienelle lautalle. Ui, hei, vittu. Nyt me karahdetaan täällä. Joo, korjatkaa. Ottakaa se vitos. Mit, ei tätä pysty korjaamaan tätä juttua. Mä voin korjaa. Älä. Ei. Oho, sori. Siitä tuli Peetu matkan varrella. Ja nyt toi kapenee. Mitä lähemmäs me mennään tota? Kattokaa. Vittu. Meinaat sä täältä heittää trickshotteja? Ei oikein osu. Ui melkein. Meet on hyvä, osui tohon kiveen, etkö sä siihen tähtää? Vähän surkea ampuja tää. Joo. Vielä yksi. Anna mennä. Ho! Minuun! Vittu! Täysosumaa. Oikeesti, nyt jos sä osuut, niin mä kuolen. Vittu, ei jumalista. Sä kävelit siihen eteen. Joo! Hei, nyt kertoja ääni. Heitähän tähän joku kunnon vittu servaus Peetusta oikeesti. Ja minun älykkyyttä kehy. En ikinä, senkin derppaava despootti. Uusi ympäristö veti rottia puoleensa. Pizza poistu. Kato, pizza näyttää, että on vähän hitaampi mennä maata pitkin. Saatana. Mäkin haluun sinne huutamaan, Wilson! Sinäkin, Peetusen, niin sä et varmaan meikäläistä jätä. En. Hyvä. Pizzarotta alkoi jo kyllästyä lauttaan. Ehkä pienet puutyöt piristäisivät. Tehkää jotain hyödyllistä, tossa olisi tinaa tossa rannassa. Hei. Varo, nyt törmätään kiveen. Joo, no puuta. Teessä, ei vitsa, teessä. Vittu, mä oon myössä. Auta mua. Ei, Tino, ota ton meidän päälle. Yes, joo. No, niin lähellä. Uus. Hei, miten me tosta mahutaan? Niin. Hei, tulkaa hakkaa tuo kivi tosta välissä. Tää jää tähän. Ruotakaa malmi. Ei jumalata, Peetu, me hakkaa se. Joo, hakulla. Nopee. Oota, mä pystyn hidastamaan. Uleho, stamina. Aupu. Wilson! Mene! Wilson, I'm sorry! Yhtäkkiä pizzarotan valtasi pelko. Hei oikeesti, ja tiedättekö mitään muuten nytte? No? Tässä on vielä se, että nyt meidän pitää olla oikeesti tosi varovaisia. Jos joku kuolee, niin se on sitten siellä vittu kämpillä. Jep. Hei, pitääks meidän tehdä välikämppä? Peetu, mene säkin maille. Ja sillä välin kun meikänäni kuljettaa tätä niin. Costa Concordia läpi tästä pienestä, niin hankkikaa paljon kamoja, jolla me saadaan sängyt tehtyä. Ja ruokaa. Tää on niinku tyhmää, että tässä pelissä pitää näpyyttää. Tähän ei vieläkään niinku semmoista pohjassa pitämistä keksitty. Jep. Siis mietin, kun viikingit aikoina hakkas puita, niin olisi vittu, kun tätä puuta pitää näpyyttää, eikä voi painaa kirvestä pohjassa. Niin. Varo Ruho. Mä yritin vaan. Hei, täällä on joku harmaa. Montakin tämmöstä. Ai saatana. Varo Peetu. Vittu. Nyt on paha muuten. Kyyti. Ammutan se tyyppi, joka kuolee tässä, kaverit, oikeesti. No, älä mulla kuole. On 16 HP:tä. Mä tarvin nyt teidän apua tosi paljon. Ei kun se on liian iso riski. Menkää auttaa sitä. Mä asun suhun vielä. Mä oon se tyyppi, joka kuolee tässä. Joo. Meitsi on se tyyppi, joka on karilla. Tai ota tuulta alle. Ammu Peetunen. Ei kun mä mainaan meidät ulos tästä. Hyvä. Niin. Meitsikin ottaa vähän fragia tähän väliin. Meikältä loppuu arro vittu. Oh, kun! Apua! Älä! Voi kuuli! Nousi tähän kyytiin! Nouse kyytiin, hyvä. Moi! Niin mulla loppuu arro vittu. Tää ei oo nyt hirveen vaava tää tilanne. Kolme harmaa käpiä. Nyt pitää ajaa. Yks heittävän kiviä. No minä ajan. Okay. Someone else is using it. Ajan nyt. Kattokaa näitä. Mitä? Sininen! Miten se on noin iso muuta? Onks nää aina ollu noin isoja? Mä en pysty lyödä tuohon, ne paskoo tätä laivaa, mulla on jumissa. Eikä paskoa, ei täältä tule maakea. Ottaa damakeen. Ottaako minä enää? Ottaa vaan, mä enää mennä tästä ulos. Hajos. Hyvä, sä oot vitun nero. Nyt mennään, kato ne tulee tonne portaille. Ei vittu.
Mä kuolen. Mä kuolin, kaverit. Mitä? Hetken mihin kuollut? Sä kuolit? Luuranko. Siinä on kyllä survivori. No, niin kuin Peetu sanoi, niin maata pitkinhän tänne pääsee yhtä helposti. Totta. Muut rotat taistelivat vielä lautan puolesta, mutta kuten sananlasku sanoo, rotat jättävät uppoavan laivan. Kyllä, kiipeä laivalle. Ei vittu, ammo. Abandon ship. Laiva hajos. Ei. Joo. Ui vittu, mä kuolen. Apua. Ette kuollut, se on käsky nyt. Okei, no sitten. Miten mä otan niin vitusti damage? Ei vittu, älä kuole. Mä olen lähepäässä. Voitko juosta pois siitä? No joo. Kyllä hävitty tää pewi. Ottakaa Hectorin voimat. F-stä. Nyt on kanavoitu voimaa, saatana. Ui. Hyvä. Heitä sinä alas vaan. Heitä. Varo, Peetu. Oh, ai tuli itse melkein vittu, sä olit sinne. Varo, Peetu. Ei pystynyt potkaset. Ja vikaa lyönti tärkeimmältä pelaajalta. Ai saatana. Älä. Taistelussa menetettiin lautta sekä tärkeä ystävä. Pizza ruumiille. Ei ku muistolle ruumiille. Uudelleen syntynyt pizza lähti jalkaisin muiden rottien luo. Mä otin pizza sun kamat, mut... Aha. Siis mä voin antaa ne kyllä takaisin. Ja niin, pizzan juostua halki Milfgaardin metsien. Rotat olivat jälleen yhdessä. Missä nämä meikän kamat muuten? Mitä, onko pizza täällä? Joo, no niin. Joukosta puuttui ainoastaan peikkoystävä. Vai puuttuiko sittenkään? Hei, kattokaa tonne noin, vastarannalle. Jätkät, me luvettiin tuttu kaveri. Meikän on lens pitemmällä. Ei vittu, se tulee tänne. Eikä se osaa uida. Meikä loppuu arrovit. Se osaa uida. Onko sillä erilaiset hiukset kuin noilla, vai kuvittelenko mä vaan? On. Siis... Joo, musta näyttää kans. Sillä on eri karvoitus. Ui vittu, tuo on vituusti pahempi. Auttakaa! Mä en tiedä, mitä mä pystyn tekemään. Mulla no vittu, meitetkaa! Mulla on yksi HP! Juokse, mä tuon tässä tähän. On yksi you HP. You shall not pass! You shall not pass! Toivoton kamppailu jatkui läpi koko yön. Vittu! Tulee! Auttakaa ne toisianne! Täällä on liian väkeviä kavereita. Mekin ollaan väkeviä kavereita. Sitä ei uskois tästä mun kiljumisesta kyllä. IGL laati pommin varman sotasuunnitelman. Kuunnelkaa, mä oon hengästynyt, mutta mulla kulkee ajatus. Aina tulla. Mä pystyn tappaa tän ryskän, jos te beittaatte. Mä tuun beittaamaan, se on jotain mitä mä pystyn tekemään. Hyvä, se on sun vahvuus itse asiassa. Vittu se on. Ammusta kohti. No vittu, mä ammun. Sori. Se on niin pikkunen, että siihen ei osu niin herkästi. 33, kuka on paras? Munille! Oho, kattokaa mä oon hengästynyt ja mä kuolen. Moi. Ei vittu, Ruho. Ei tää nyt näin vaikea peli voi olla. Nyt mä ymmärrän, miksi lakko oli 100 yötä siellä ekassa paikassa. Oli aika siirtyä sotasuunnitelman toiseen vaiheeseen. Nyt juostaan oikeesti perseeseen täältä jatket. Tähän tää. Miettikö te nyt sen peikon perseeseen ja minä en pääse mukaan? Voi vittu. Pian tulisi löytää uusi majapaikka ennen kuin kuolema korjaisi loputkin rotista. Aamun koitteessa rakennettiin verstas, jotta rotat saisivat aseita henkensä pitimiksi. Mä yritän siis sen verran tehdä tätä workstationia, että me saatais niitä nuolia. Niin, Pieksämaalahan, jos siinä on katto, niin sehän on luksushotelli. Okei. <Okay. laughs> Hei, nyt kaikki pieksämaalaiset kattojat, niin... Hotel Sweet Homein muistolle. Kyllä, Hotel Sweet Homein muistolle. Siis sitten kun se peikko osuu meikään, mulle jäi tasaa yksi HP, niin tuli semmonen siunattu, kiitollinen hashtag olo. Mikä se on? Liian siunattu, ollakseni stressaantunut. Hengissä kaikki hyvin on, katto pään päällä, ainakin vähän. Hei, nyt mennään jatket. Nyt mä heitän nuolia pizzalle. Ja sit Ruholle myös vähän, mutta näillä nuolilla me voitetaan. Ei mulle kannata mitään heittää, mulle ei se ole vaatteita enää, mä hukkasin kaiken. Vittu, sä oot kyllä Mitähän näillä voikukilla muuten tekee? Eiköhän se selviä. Pupu tupuna söi voikukkia. Mä kokeilin pienenä syödä voikukkia, mutta ne ei maistunut niin hyvältä kuin mitä pupu tupunan syöminen näytti. Jep. Se söi niitä hyvällä ruokahalulla. Minä maistoin. Vähän purasi sitä varttaa. Sieltä tuli semmoinen kamala maku. Joo, ei sitä vartta, kun sitä kukkaa voi helvetti. Joo, minäkin sitä. Siis mä otin sitä varresta sitä maitia ja pistin maito käteen. Kirjoitin, että ryskeä on jumala. Ja sitten se ilmestyi se teksti ruskettuneen. Se kokki kolmonen, eli kuka se on? Jaakko kolmonen. Niin sehän niin kuin sanoi, että voi kukaan juuret on vähän niin kuin lakritsin tai semmosen makuisia. Ja... Joo, no ei se ollut. Niin juuret ei varsi. Ja sitten taas nytten tähän aikaan, kun ne on vielä niin kuin nupussa, niin niitä voi laittaa jonnekin etiikkaan tai muuhun ja tehdä vähän niin kuin kapriksia tai semmosia. Joo. Jos sun pakottaa persettä ja se on sillain niin kuin nupussa, niin voiko sinnekin laittaa etiikkaa?
Voi varmaan niin aukea. Ihan kaverin puolesta kysyn. Ei ole ikinä persittäni pakottanut. Mulla on ärtyneen suolioireyhtymä. Joka videon toi Ruho easter egg. Joka vitun videossa. Nyt kaikki. Vittu, Ruho. Mitteepä. Katoppa karttaa. Mitteepä. Sä oot vittu niin etelässä. Nyt tuu tänne näin. Mä menin etelään, koska siellä oli kylmä. Kissa heiluttaa mun mikkiä ja... Ui, samaani. Riehu. Mä en näyttää. Toi kun siellä kiukkapojan biisin. Kissa heiluttaa mun mikkiä. Mä lähdin kylmästä etelään. Eikö tuohan se oikea biisi? Niin muuten onkin. Tuohan Ruho tänne nyt rämpimään. Aion tulla mikkiisi lempimään. Mitä? Ei, en aju. Hei, me pitäis nyt valosan aikaa tehdä tänne niemen kärkeen. Kämppä. Sulla on tasan sen verran aikaa tulla tänne. No niin, sillä lailla. Vittu, tuolla on nyt ryskä. Nyt tuhotaan sen porukalla. Meitä on 3 kovinta tässä. Hei, tässä suojelee tämmöstä keiviä. Joo, no niin, vittu, tapetaan tämä. No niin, nyt tuhotaan tämä. Hyvä, hyvä. Mutta onhan tää vähän eri taistelu, kun ei oo kämpän vieressä ja voi aina kuolla ja resettää. Niin. Oho. Kaveri alkoi raivaa. Nice. Ui vittu! Ei vittu! Huh. Hyvä. Nyt. Nice. Kahtokaa, jääkö se teille tähän istumaan? Jäi, nyt se räjähti. Joo, hitto, se oli surullisen näköön. Pää. Hei, pää! Trofi. Kuvatyö ja urheus palkittiin, kun rotat päihittivät hurjan peikon. Oli aika viimein nikkaroida uusi rotankolo väsyneille rottapoloille. Ahkerat kädet uurastivat tauotta. Mulla soi Discordi. Sano mutsille, että nyt on pelit menossa. Soitteleeko teidän mutsit teille yleensä Discordissa? Joo, ja sunkin. Mä vähän ehkä petasin tuon, myönnetään. Okei, no sitten pelli. Ja niin, iltaan mennessä rotilla oli lämmin koti. Kahtokaa. Ryskä, sytytti itsensä. Niin turvallinen koti, että eksyneen Ruhonkin oli sinne hyvä palata. Noniin. Tuliko Ruho tänne? Meikä tuli. Terve. Katohan Ruho, tuohan tänne. Ei Ruho, tuoton pel... Perkele. Ei! Ei jumaliste! Siis viet sen... Yhden tähän trolliin. Sanokaa nyt oikeesti. Onks se yhden tähän oikeesti? Vittu se on. Vittu se tuhoaa tämä. Ammutaan tästä ikkunasta pitsästä. Ei, älkää meitatko se sinne. Se ei saa rikkoa nyt ei, tätä. Ei, me meitä, kun me ammutaan. Oh my god, tää on näin paljon näitä trolleja. Ei, ovi kiinni. Ovi auki. Hei, nyt tässähän nukuttua. Ovi auki. Ei vittu, meillä hajoo lattia yhdestä iskusta. Mennään tänne keiviin piiloon, tulkaa, Ruho. Esitelkää mulle keivi. Go, go, go. Tulee Ruho sisään nyt. Troll cave, ei vittu. Mistä sinne pääsee? Sieltä edessä. Siinä on ovi. Niin, no eipä siinä muuta olekaan kuin ovea sillä puolella. Mennäänkö P-työ sisään? Nyt, mäkin nyt menin. Tulee. No, niin. Älkää tulko tänne, tulo toinen trolli. Mitä siellä on? Minä en näe. Niin. Apua. Ei vitussa, mä kuolin. Eikö nyt eikö? Niin minäkin kuolin. Nyt on kyllä taas kaunit värit ulkona. Niin on, ja saatiin uusi kämppä. Onhan tää iso edistysaskel. Mm. No joo, kannattaa minua päin kahtoa, koska meikäläinen pyöräyttää nopan. Joo, mä ainakin. No niin, pistähän noppaisiin. Pistetään noppaa pyörimään. Ai saakeli, näetkö se tippuu. Hei, mulla palaa ruuat tuolta tossa. Mitä? Ei. No vittu, se on hiiltä jo. Ai niin. Mitä tästä opimme? Ei vittu mitään. Vittu, witness me. Nyt lähtee nimittäin Batmanit. Noniin. Täältä tulee Robin. Ei! Robin is dead!